Morjes kaikki, tässä Ville, ja on taas aika sukeltaa salaliittoteorioiden kiehtovaan maailmaan. Tänään kysytään muun muassa, että onko maailman historia, maailman talous pelkkää huijausta, ja onko Ronny Buck supon ja ydinvoimateollisuuden kätyri? Tässä tuleekin nyt 5 outoa salaliittoteoriaa. Kaikki meistä tuntee ikonisen Harry Potterin, velhopojan, joka seikkailee ystäviensä kanssa Tylypahkan taikakoulussa kuuluisassa kirjasarjassa. Harry Potter tuotemerkin rahalliseksi arvoksi on arvioitu yli 25 miljardia dollaria, mikä tekee hänestä yhden kaikkien aikojen menestyneimmistä kirjallisuushahmosta. Kirjan kirjoittaja J.K. Rowling kertoo saaneensa idean tuohon kirjaan 90-luvulla matkustaessaan myöhästyneessä junassa kohti Lontoota. Hänen mielensä juolahti tuolla junamatkalla ajatus tummahiuksesta pojasta, joka ei tiedä olevansa velho. Hän kirjoitti tuota ensimmäistä kirjaa ja kypsytteli ajatusta yhteensä 7 vuotta, mutta kirjan julkaisun jälkeen jo ensimmäisestä osasta tuli suuri hitti. Nyt viime aikoina julkisuuteen on tullut eräs norjalainen elokuvaohjaaja, joka epäilee tätä virallista kertomusta suuresti. Hänen mukaan tämä J.K. Rowlingin ryysyistä rikkauteen yksinhuoltaja äidistä menestyneeksi kirjailijaksi tarina on liian hyvä ollakseen totta. Hän kysyykin erässä kolumnissa, että miten todennäköistä on, että ainoastaan yksi ihminen kirjoittaa 6 todella paksua kirjaa, joita myydään yli 250 miljoonaa kappaletta alle 10 vuodessa. Entä miten todennäköistä, että nuo samaiset kirjat nopeasti filmatisoidaan ja ne nopeasti tuotteistetaan, niitä hyödytetään nopeasti tosi kaupallisesti ilman, että tuollaista kampanjaa olisi etukäteen suunnitellut ketkään markkinoinnin alan ammattilaiset? Tämän norjalaisen tyypin mukaan onkin todennäköisempää, että nuo kirjat on kirjoittanut haamukirjoittajat ja J.K. Rowlingin tarina on keksitty markkinointikikka. Tämä ajatus ei ole mitenkään täysin tuulesta temmattu, nimittäin näin oli muun muassa kuuluisa Neiti etsivä -kirjasarjan kohdalla. Useat ammattikirjailijat kirjoitti noita Neiti etsivä -kirjoja, mutta kaikki julkaistiin yhdellä salanimellä Carolyn Keen. Epäilysten lisäksi kuitenkaan mitään todistusaineistoa tämä norjalainen elokuvaohjaaja ei ole pystynyt esittämään. Me opitaan koulussa, että maapallo on pyöreä, tai oikeastaan tarkalleen ottaen ellipsoidi, mutta kuitenkin pyöreähkö. Ihmiskunnassa on kuitenkin muinaisista ajoista lähtien ollut semmoinen käsitys, että maapallo olisi litteä. Tätä näkemystä kuvataan muun muassa kuuluisessa Flammarion piirroksessa, jossa mies tunkeutuu litteän maan maailman kuvun reunalta ulos. Tämä litteän maan teoria on viime aikoina noussut aika paljon pinnalle muun muassa somen ja internetin ansiosta. Se on saanut myös nostetta joidenkin julkisten lausunnoista. Esimerkiksi NBA-joukkue Boston Celticsin pelaaja Kyrie Irving nousi otsikoihin, kun hän kertoi uskovansa, että maapallo on litteä. Tämän teorian kannattajien asenteet ei ole mitenkään yhtenäisiä. Toisessa ääripäässä on ihmisiä, jotka vaan kysyy kyseenalaistavia kysymyksiä ja epäilee sitä, että tämä virallinen teoria olisi totta. Toisessa ääripäässä on kuitenkin semmoisia hardcore-uskovaisia, joiden salaliittoteoriaan kuuluu myös muita piirteitä. Yksi heistä on amerikkalainen Mark Sargent, jonka videosarja Flat Earth Clues on varsin suosittu. Hän uskoo, että me eletään semmoisessa litteässä maapallossa, jonka päällä on näkymätön kupu, joka muodostaa eräänlaisen suljetun maailman. Tilanne on siis suurin piirtein sama kuin Jim Carreyn tähdittämässä klassikkoelokuvassa The Truman Show. Tämän teorian mukaan suuret energiayhtiöt löysi 50-luvulla öljyä etsiessään Antarktikselta tämän maailman kuvun reunan. Tätä tietoa he kuitenkin salaa viimeiseen asti maailman ihmisiltä, koska viime kädessä Sargentin mukaan tämä todistaisi, että Jumala on luonut maailman tällaiseksi. Monilla litteän maan teorian kannattajilla tämä teoria liittyykin tietynlaiseen tulkintaan kristinuskosta. Entä jos meidän kaikki historian tiedot, mitä me opitaan koulussa, on keksittyjä? Venäjällä on syntynyt semmoinen teoria, jonka mukaan lähes koko länsimaissa kerrottu historian kuvaus perustuu vääränlaiseen ajan tulkintaan. Tämä niin sanottu uusi kronologia väittää, että kaikki mitä muinaisessa maailmassa väitetään tapahtumineen on itse asiassa keksitty keskiajalla. Siis kaikki mitä me tietään antiikin Kreikasta, Roomasta, muinaisesta Egyptistä on oikeasti keskiajan oppineiden keksimiä kertomuksia. Esimerkiksi kaikki mahtavat kreikkalais-roomalaiset patsaat on oikeasti renessanssitaiteilijoiden kädenjälkeä.
Tämän salaliittoteorian mukaan kaikki arkeologiset ajatusmenetelmät on vääriä ja maailman vanhimmat kirjalliset tekstit on peräisin vain noin 1000 vuoden takaa. Eli meidän tuntema sivistynyt maailma on reilu 1000 vuotta vanha. Vaikka tämä teoria yleensä sivutetaan pseudotieteen, niin muun muassa kuuluisa shakki-legenda Garry Kasparov on julkisesti asettunut kannattamaan sitä. Tämän teorian suosiosta Venäjällä kertoo myös se, että sen kuuluisimman esittäjän kirjaa on painettu ja myyty yli 1 000 000 kappaletta. Joidenkin mukaan tämän teorian suosiota selittää kansan joidenkin osien pettymys kommunistisiin hallitsijoiden, joiden maailmankuvalle tämä teoria tuo vaihtoehdon. Suomi-tuben Darksidesta tunnettu Arto Lauri esittelee videoillaan monenlaisia salaliittoteorioita. Hän on mielenkiintoinen henkilö, joka on tehnyt pitkän uran ydinteollisuuden parissa ja joka nykyään näkee ydinvoiman taustalla erittäin laajan salaliiton. Hän väittää muun muassa kuuluneensa Olkiluodon omistaman TVO:n eli teollisuuden voiman sisäpiiriin ja kertoo YouTube-kanavallansa paljastavansa ammattitason salaisuuksia ydinvoimasta. Näiden teorioiden ydin on se, että ydinvoima on hengenvaarallista ja sen seuraukset maapallolle on tuhoavia. Mutta suuret energiayhdistykset peittelee näitä faktoja kaikin voimin. Suomea ollaan myös kovaa vauhtia EU:n kautta liittämässä maailman ydinasetuotantojen keskeisiin keskittymiin. Näiden faktojen peittämisessä on myös Arto Laurin mukaan mukana Supo eli suojelupoliisi, joka on kuulemma myös aktiivisesti sensuroinut hänen kanavansa videoita. Viime aikoina Arto Lauri on myös muutamalla videolla esittänyt, että Suomi-tuben keskeisimmät ja suurimmat tubettajat on mukana tässä salaliittojen vyyhdissä. Hän on ottanut kohteekseen muun muassa Roni Bakin, joka on tehnyt useita kaupallisia yhteistyötä sellaisten tahojen kanssa, jotka Arto Laurin mukaan rahoittaa tätä ydinvoima- ja ydinaseteollisuutta. Roni Bak ja nämä muut tubettajat on läheisessä yhteydessä Helsingin eliittiin, johon kuuluu myös Supo, joka peittelee tätä ydinvoiman salaliittoa. Monet kuittaa videoiden kommenteissa nämä Arton teoriat mielenterveyden ailahteluina. Ydinteollisuuteen liittyvät salaliittoteoriat ei kuitenkaan ole hänen keksimiään, vaan niitä on nettipullollaan. Yksi suosittu teoria on muun muassa sellainen, että kivihiili- ja ydinvoimafirmat peittelee sitä tosiasiaa, että täysin ympäristöystävällinen, toimiva ja halpa energiantuotannon muoto olisi oikeasti jo keksitty. Tämä ilmeisesti sen takia, että vallanhimo ja rahanhimo ajaa näitä ahneita energiayrityksiä, jotka haluaa pitää kiinni tästä tuhoavasta, mutta erittäin tuottoisasta energiantuotannon muodosta. Mitä jos raha ja omaisuus onkin vaan vallanpitäjien keino kontrolloida ihmisiä? Erään salaliittoteorian mukaan maailman talous on yksi suuri pyramidihuijaus, tarkalleen ottaen ponzihuijaus. Ponzihuijaus on semmoinen huijaus, jossa ihmisiä houkutellaan sijoittamaan rahaa johonkin keksittyyn tai oikeaan kohteeseen, ja näille sijoittajille luvataan valheellisesti isoja tuottoja. Oikeasti näitä niin sanottuja tuottoja maksetaan vanhoille sijoittajille uusien sijoittajien rahoista. Tämä valheellinen järjestelmä toimii niin kauan, kun mukaan tulee uusia huijattavia sijoittajia, joilta höynäyttää rahaa. Erään salaliittoteorian mukaan koko kapitalistinen maailman talous on vain laaja ponzihuijaus. Tämä näkyy heidän mukaan siinä, että maailmassa velka näyttää kasvavan koko ajan. Kun ihminen menee ottamaan asuntolainaa pankista, niin pankki ei ota rahaa jostakin holvista, vaan se luo rahaa digitaalisesti. Taloutta pyramidihuijaukseksi väittäjät siis esittää, että pankki kykenee luomaan rahaa tyhjästä ilman mitään vastikkeita. Jotta maailmaan saadaan siis lisää rahaa, ihmisten täytyy ottaa lisää velkaa. Kun ihminen maksaa noita velkoja pois, niin tuo raha häviää maailmantaloudesta. Mitä enemmän siis ihmisillä on velkaa, sitä enemmän maailmassa on rahaa, sitä enemmän kulutetaan ja sitä enemmän pankeilla on valtaa ihmisiin. Salaliittoteoreetikkojen mukaan, kun näitä velkoja seurataan, niin ne johtaa viime kädessä muutamien amerikkalaisten sukujen pankkitileille. Tässä yhteydessä kuulee usein sukunimen Rothschild, joka on 1700-luvulta lähtien ollut eräs menestynyt pankkiirisuku. Salaliittoteoreetikkojen mukaan juuri he pyörittää tätä maailman taloutta ja tätä ponzihuijausta. Eli niin kauan kun tyhmät ihmiset ottaa velkaa ja lainoja pankista, niin kauan tämä suku pystyy hallitsemaan maailmaa.
Okei, tässä tuli 5 outoa salaliittoteoriaa. Mitä sä oot mieltä näistä teorioista? Onko näissä mitään perää vai onko nämä kaikki ihan täysin tuulesta temmattuja? Heitä kommentteja tonne keskustelukenttään ja käydään näistä yhdessä keskustelua. Jos tykkäsit siitä, että pitkästä aikaa tuli salaliittoteoria-aiheen video, niin paina ihmeessä peukkua ylös ja tilaa mun kanava. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on morjes!